Moni meistä miettii, uskaltaako kivisydämeen oikeasti ajaa. Tässä lyhyt opas, jonka avulla näet itse, kuinka helppoa se on. Aja vain rampista alas. Sisäänajossa on pieni hidaste ja kamera tunnistaa rekisterinumeron. Et tarvitse lippuja etkä joudu odottamaan puomeja. Heti sisään ajaessa huomaat, että tilaa on runsaasti ja opasteet ovat selkeät. Pysäköintiruudut ovat isoja ja ajokaistat leveitä, joten ei tarvitse pelätä, että auto on liian lähellä toista. Pysäköintihalli on jaettu värillisiin lohkoihin. Se helpottaa muistamaan, mihin auton on jättänyt. Suuressa hallissa tämä on todella kätevää. Vapaat paikat löytyvät nopeasti. Vihreä valo tarkoittaa, että paikka on vapaa, punainen että varattu. Helppoa ja vaivatonta. Hissiauloja on useita, jotta pääset helposti lähimmäksi haluttua kohdetta. Rotuaarin hissillä rotuaarille ja Pallaksesta Kauppurien kadulle. Myös maksaminen on helppoa. Voit käyttää sovelluksia kuten Movi, Parkman ja Easy Park tai maksaa perinteisesti maksuautomaatilla, joka toimii rekisterinumerolla. Jos maksaminen joskus unohtuu, ei hätää, sinulla on 2 vuorokautta aikaa hoitaa maksu verkossa ilman ikäviä yllätyksiä postissa. Poistuminen on yhtä helppoa kuin sisäänajo, rekisterinumero tunnistetaan automaattisesti ja poistut sujuvasti. Kivisydän on helppo, selkeä ja huoleton pysäköintipaikka. Tervetuloa parkkiin!